pistettiin päälle tämmöisellä kylmätaulunalla. Täällä on vähän esineitä täällä ikkunan vieressä, miten ne taottiin kiinni. Täällä myöskin sitten on erilaisia rautoja, kahleita. Nyt on niin, että täältä ei ole löytynyt näitä, vaan nämä on eri Suomen vankiloista nämä lahjoituksina, tai sitten ne on joko lahjoituksena tai ne on talletettuna täällä esillä. Nyt kun mennään 1800-luvulle, niin sitten vangeilla on jo vaatteet. Tähän asti alun perin niillä oli omat vaatteet, ja täällä muuten oli vankilassa oma raha, ja se oli jolla sitten täällä vankilan sisällä, jota käytettiin, mutta jos täältä karkas, jos pääsi karkaamaan, niin niillä vankilan rahoillahan ei päässyt mihinkään. Ne ei kelvannut tietenkin sitten vankilan ulkopuolella. Tulee hullu kuva, kun tuo risu on tuon tuulimyllyn edessä. Ei väliä. Sitten se ihmettelee. Kyllä, joo. Nyt karkaa nyt selvästi. Ei tätä porukkaa pidätä nyt. Yksikään näistä talosta ei ole täällä ollut, vaan nämä on kaikki tänne siirretty eri puolilta Ahvenanmaata. Silloin kun se kansa, Suomi itsenäistyi, niin 20-30-luvulla näitä alettiin tänne tuoda näitä erilaisia taloja. Kaikki punaiset rakennukset on ihmisasuntoja, eli niissä asuivat ihmiset. Sitten taas siirrytään näihin harmaisiin, niin ne on sitten eläinsuojia. Siihen aikaan tehtiin niin, että asuttiin päärakennuksessa. Tämä on päärakennus. Siinä asuttiin aina talvet. Mutta nyt kun tuli tähän aikaan vuodesta, niin silloin muutettiin ulos sieltä. Siihen aikaan asuttiin kaikki yhdessä huoneessa, kun siellä oli ahdasta. Ja sen jälkeen haluttiin vähän välimmälle. Eli silloin vanhempi väki ja pikkulapset muuttivat tähän pihakupaan. Siivottiin. Sitä ei sitten käytetty kesäaikana laisinkaan, jolloin nyt sitten ollut häitä tai hautajaisia tai jotain muuta tilaisuuksia talossa. Silloin se tietenkin otettiin käyttöön. Sinne. Silloin ennen vanhaan, kun tätä tosiaan näitä taloja oli, niin niillä oli yleensä aita sitten näiden eläinasuntojen, eläintilojen ja ihmisasuntojen välillä, mutta nyt me ei ole haluttu sitä tänne tehdä, koska on vähän turhaa kiipeilemistä. Eli nyt se aita on pois. Yleensä siinä oli sellainen. Joo, aidan mallia. Mutta meillä on risuaitaa sen sijasta täällä. Ede öppet tää hödy. Surpit, ede öppet. Joo. Rock. Mennään katsomaan, minkä näkökulmasta. Se mies sanoi, että no, hauska tutustua, mä oonkin sun siskos kanssa naimisissa.
Joo. Tässä meidän joka pitää tapauksessa piti kävellä. On. Ei sillä ole väliä.